Sitten mennään seuraavaan aiheeseen. Tervetuloa kuuntelemaan. Ja Suomi-areenan teemahan tänä vuonna on luottamus, ja luottamus on isosti tämänkin keskustelujen keskiössä. Eli tervetuloa kaikille tähän Aidemokin tilaisuuteen. Aidemok on strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama 6-vuotinen tutkimushanke, jossa tutkitaan tekoälyn ja erityisesti generatiivisen tekoälyn vaikutuksia demokratian tulevaisuuteen ja tekoälyn käytön mahdollisuuksia, reunaehtoja ja tekoälyn käytöstä seuraavia riskejä. Ja nämä kaikki asiat on myös sellaisia asioita, joita Suomi tulee maana kohtaamaan. Ja tässä tilaisuudessa on luvattu pureutua pintaa syvemmälle. Katse on pitkälti jo ensi kevään eduskuntavaaleissa, ja me halutaan keskustella siitä, että mihin eduskunnan tulevien kansanedustajien olisi hyvä varautua tekoälyyn liittyvissä kysymyksissä, ja myös mitä meidän kaikkien kansalaisten olisi hyvä tietää, että kun äänestyspäätöksiä keskenämme tehdään, niin mitä on tärkeää huomioida. Mutta meillä on täällä lavalla kansanedustaja Miia-Petra Kumpula-Natri SDP:stä, ja juuri ei ole montaa päivää siitä, kun saatiin kuulla, että mikäli eduskunta suo, niin matka jatkuu sitten tuossa syksymällä teknologiateollisuuden EU- ja kauppapolitiikasta sekä viennistä vastaavaksi johtajaksi. Onneksi olkoon uudesta työpaikasta. Kiitos. Mutta tänään Täällä vielä kansanedustajana täällä tässä keskustelussa. Sitten meillä on Aidemokin konsortiojohtaja Anna-Mari Wallenberg Helsingin yliopistolta ja johtava asiantuntija Olli-Pekka Rissanen valtiovarainministeriöstä. Tervetuloa. Kiitos. Mä oon Pauli Varoma, mä oon Luova-toimisto Sherpan toimitusjohtaja ja Aidemokin vuorovaikutusjohtaja. Mutta alkuun tähän meillä on nyt jokaiselle panelistille annettu aikaa muutama minuutti. Saa lyhyen puheenvuoron, jossa nostaa esille 3 teemaa, jotka ensi hallituskaudella nousee tai pitäisi nousta päätettäväksi. Mitkä on niitä keskeisiä asioita tässä kontekstissa, mistä tulisi keskustella? Ja aloitetaan ekaksi Olli-Pekka Rissasesta. Ole hyvä. Kiitoksia paljon. Tämä tuli yllättäen, mutta ei pyytämättä. Jees, terveisiä julkisesta hallinnosta. Täällä huomasin, että täällä Suomi-areenassa ei juurikaan meitä virkahenkilöitä ole lavalla, että oman havaintoni mukaan taidaa olla ainut ja ehkä sitten myös, en tiedä, ehkä paras. Hyvä. Jees. Mä aloitan siitä, että kun me käytetään tekoälyä, en sano jos käytetään, vaan kun me käytetään tekoälyä, niin meillä kaikilla on varmaan se kokemus, että se tekee aivan loistavaa jälkeä. Aivan todella viimeisen päälle hienoa jälkeä. Ja sitten seuraavaksi on tyhmä kuin saapas. Eli se tuottaa, ei tuota sitä, mitä me toivotaan, eikä suotu kuuntelemaan ollenkaan. Tämä hyvin kuvastaa tätä meidän julkisen hallinnon ongelmaa. Että kun me otetaan tekoäly julkisessa hallinnossa käyttöön päätöksenteossa, niin palveluiden pitäisi kuitenkin pysyä suhteellisen tasalaatuisena. No, Aidemokissa sitä nyt tutkitaan. Ja toinen julkisen hallinnon korostunut juttu on tämä luotettavuus. Meillä on pitkälti luotettu julkinen hallinto Suomessa, ja siitä me halutaan pitää kiinni. Ja nyt tässä tekoälykeskustelussa nousee usein esille tämä virkavastuu. Se lähtee ihan perustuslaista, mutta meillä on sellainen erikoisasema meillä virkahenkilöillä, että meillä on ihan oma luku rikoslaissa. Harvalla ammattiryhmällä oma luku, ja se on meillä luku 40. Ja siellä on määritelty rikoslain puolella meidän virkavastuumme. Ja tämä on nyt semmoinen, joka tulkitaan yhdeksi haasteeksi. En tiedä, onko se oikeasti. Ja se tulee seuraavalla hallituskaudella vastaan. Me valmistellaan sitä. Me tehdään aika paljon nyt tekoälyssä julkisessa hallinnossa, mutta odotukset on todella suuret. Meidän kansliapäällikkö on ihan julkisestikin jo sanonut, että hän asettaisi 20% tuottavuuskasvun seuraavalla hallituskaudelle. Ja jos te katsotte, miten Suomen julkinen hallinto on tähän mennessä tuottavuudessa pärjännyt, niin aika heikosti.
Eli nyt me oltaisiin siinä, että me mentäisiin sillä aivan toiseen suuntaan. Se on jossain määrin aika niin kuin sellainen yleisajoitettu tavoite, mutta ei meillä ole muitakaan oljenkorsia tai julkisen hallinnon tehokkuuden ja tuottavuuden ja parantamiseen kuin tämä tekoäly. Se on melkein tässä, se on se oljenkorsi, mikä meillä on nyt seuraavalla hallituskaudella. Kiitoksia. Kiitos. Ja otetaan heti perään seuraava puheenvuoro ja Miia-Petra, ole hyvä. Siellä näkyy samat kuin omissa muistiinpanoissa, piti tarkistaa. Kiitos kutsusta ja minun täytyy keventää, että mä puhuin avustajille koko ajan Aldemok-tilaisuudessa ja hän ei ymmärtänyt mistä. Ja sitten se Aldemok, joka on se Wallenbergin homma, niin sitten mä taisin, että se olikin AI-demok ja ymmärsin, että ei makaan missään salatieteissä, vaan ihan tutussa asiassa AI-demokratiassa ja tämmöisissä ihan lempijutuissa, niin kiva olla täällä. Tekoäly, mä oon laittanut tonne, että viritetään tekoälypalvelujen parantamiseen eikä ihmisen korvaamiseen. Ja tämä oli vähän viesti teidän valtiovarainministeriön kansliapäällikölle, koska suomalaiset tarvitsevat nyt luottamusta tulevaan ja me halutaan, että Suomi pysyy luotettavana myös poliittisessa tasapainossa, demokratiassa ja virkamiehin luottamisessa. Jos se niin ensimmäinen viesti on sillä, että nyt niin korvataan ihmiset tekoälyllä, niin se on väärä kulma. Mä tykkäsin itse paljon asenteesta, jonka meidän tekoälyyritysten veturit ja rahoittajat Inkamero ja Tero Ojanperä kirjoitti 7 radikaalia ratkaisua kirjassaan. Se lähti just niin päin, että mikä on ongelma? Ongelma on vaikka koulupudokkaat pojat, jotka ei oppinut tarpeeksi sen peruskoulun aikana. Ja miten sitä voisi ratkaista? Ja mä ottaisin tämän saman henkisen asennon, että kun meillä jää eläkkeelle joka 3. ihminen 10-15 vuoden aikana julkisista palveluista, niin miten me sitten saatellaan hienosti heidät eläkkeelle ja ei vaan löydy ehkä niin paljon työntekijöitä paikkaamaan niitä, niin sitten samalla tehdään tämä uudistus. Tässä on niin kuin tosi paljon asenteesta kiinni, miten se tehdään. Että ei se auta, että se niin kuin vanha paperin käsittelijä, byrokraatti, joka joku osa virkamiehistä on, niin korvataan tekoälyllä, vaan että mitä se palvelu on, mitä me tehdään, niin tehdään se uudella lailla. Mä kaipaisin tämmöistä startup-ajatusta, että tehdään asioita uudella lailla julkisellakin puolella. Ja siihen ei sovi se, että nyt 20% tehostetaan sitä vanhaa tapaa tehdä, vaan että tehdään asioita uudella lailla, jotka vastaa tämän päivän, vaikka koululaisten haasteisiin, tämän päivän terveyshaasteisiin. Ihmiset ostaa, jos niillä on varaa ja osaamista, niin ouria ja ne tietää just mikä niiden juttu on, mutta ei meidän lääkärit kattele sen ouran antamia tuloksia tai mun kellon tuloksia. Niin otetaan semmoinen, että julkiset palvelut tehdään maailman parhaiksi ja sitten saatellaan sitä tekoälytaidoilla. Tällaista ajatusta haluaisin helliä. Se oli mun 1. 2. ollaan huolellisia datan kanssa. Ja tämäkin on tosi tärkeää sen luottamuksen kannalta. Musta oli hyvä, että kansalaiset vähän älähti, että vaalitieto laitetaan niin kuin amerikkalaiseen järjestöön ja kauas jonnekin. Ja sitten siihen vastaa, että tämä oli paras järjestelmä, ihminen, joka on Suomen paras vaaliasiantuntija, mutta ei varmasti ole maailman paras tai Suomen paras tekoälyasiantuntija. Sinäkin olisit ollut virkamiehistä parempi. Kiitos. Ei, mutta ihan tosissaan, että näitä ei vaan pohdittu läpi, että miten nopeasti tämä julkinenkin puoli pitää hypätä tähän uuteen teknologia-aikaan. Ollaan huolellisia datan kanssa, että ihmiset luottaa, että ne Kela-päätökset tehdään oikealla lailla, vaikka sinne tulee uusia toimintaa. Meidän vaalidata on oikeassa paikassa, meidän sotilastiedot ovat oikeassa paikassa, sitä dataa on huolellisesti käsitelty. Mun mielestä on pöyristyttäviä virheitä tapahtunut, että jos 30 vuotta sitten olet käynyt peruskoulua tai lapsesi on käynyt peruskoulua Helsingissä, niin sinun tietosi voivat vuotaa ulos. Ei oltu huolellisia datan kanssa. Sitä dataa ei olisi enää pitänyt olla olemassakaan, se olisi pitänyt käsitellä ja poistaa. Ja sitten kolmantena, niin ei pelätä tätä suvereniteettikeskustelua. Viedään suomalaisiin yrityksiin mukaan. Ei oteta aina sitä, joka on ekana halvin. Puhutaan nyt kesällä kukista. Vaasassa oli semmoinen ruusutarha, mistä me aina haettiin. Se nimi oli ruusutarha. Sitten tuli Plantagen, myi niin kuin kaiken 1/3 hinnalla. Sitten koko Plantagenet oli koko Suomi täynnä, koska ne myi niin halvalla. Valtas markkinat ja sitten jossain vaiheessa ne menikin konkkaan. Ja sitten me oltiin oltu Plantagen varrella. Sitten oli vähän niin kuin teologian kukkakauppoja ja vähän aikaa missään, niin ne tuli takaisin. Niin joku, joka on niin kuin heti halvin, niin ei ole välttämättä julkisella puolella paras. Eli meidän pitäisi uskaltaa katsoa niin isona hankkijana,
että mistä ja kuinka me myös tehdään niin, että koodareitakin otettaisiin suomalaisia pieniä yrityksiä kasvatettaisiin suuremmaksi, jotta sitä osaamista kertyisi tänne. Eli koko tämmöinen uusi ala niin tehtäisiin eurooppalaisittain myös niin, että ei oteta vain ensimmäistä ja halvinta. Joskus se on hyvä, joku toinen kerta se pitää harkita. Nämä oli mun 3 tärppiä alkulämpäreiksi. Hyvät tärpit alkulämpäriksi, kiitos, ja me palataan näihin keskusteluaiheisiin varmasti vielä. Mutta ennen sitä, Anna-Mari. Yes, kiitos. No mä jatkan tästä suvereniteettiteemasta, mihin Miia-Petra tuossa ihan lopussa pääsi. Ja tämä on myös teema, joka on niin kuin ollut Open ja muun semmoinen klassikkokeskustelun aihe läpi vuosien. Mulla kun on semmoinen klassinen filosofin koulutus, niin mun on ollut kauhean vaikea jotenkin ymmärtää sitä tapaa, jolla se keskustelu on tällä hetkellä ikään kuin freimattu Suomessa. Että me puhutaan tuolla, mulla nyt on vähän sillä niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, ehkä turhan nasevasti, että paljon puhetta asian vierestä. Mutta sillä suvereniteettikeskustelulla yleensä niin kuin jotenkin niin kuin ehkä tarkoitetaan tosi montaa eri asiaa. Ja unohdetaan se, että tietyssä mielessä semmoinen niin kuin klassinen suvereniteetti, se ikään kuin oikeus säätää lakeja ja tehdä niitä päätöksiä teknologiasta, jota me käytetään, tai tekoälystä, jota me käytetään. Jo toki meillä on sekä EU:ssa että myös Suomessa. Ja se isompi ongelma varmaan on, mistä pitäisi ehkä puhua jotenkin suoremmin, on sitten ne teknologisen suvereniteetin tavallaan reunaehdot ja rajat. Et monien asiantuntijoiden mielestä kuitenkin tällä hetkellä jossain määrin on mahdottomuus saavuttaa enää semmoista tilannetta, että me jotenkin pystyttäisiin niinku pistämään kaikki tavallaan niinku teknologian rajat kiinni ja ryhtyä täysin omavaraisiksi. Mutta tämä on tietysti iso keskustelun aihe. Toinen tänään pointti on tämä ikivanha sama aihe kuin aina, että meillä tuppaa keskustelussa ole hirveän vahva semmoinen teknologian vetoinen perusvire. Et siinä määrin, kun esimerkiksi valtio käyttää ohjausvaltaansa tällä hetkellä tai käyttää resursseja, joka on toinen tämmöinen niin kuin poliittisen tavallaan ohjauksen mekanismi, niin hyvin vähän sitä suunnataan ikään kuin sinne jotenkin niin kuin ihmis- tai kognitiolähtöisen teknologian kehittämiseen. Et meillä se niin kuin perusratkaisu kaikkeen on aina se, että sääntelyllä hoidetaan ne ihmiset ja sitten raha ja resurssit ja informointi pistetään sitten sinne tekkikehitykseen. Ja tämä on tietysti asia, jota ei ehkä toivoisi, että näin tehtäisiin. 3. pointti on sitten semmoinen, niin kuin palatakseni tähän niin kuin Paulin alkujuontoon, eli siis se, että mihin ensi hallituskaudella tulisi ehkä varautua, niin varmasti yksi semmoinen asia, mihin olisi hyvä varautua, olisi se, että tunnistettaisiin myös se 3. piirre tästä meidän teknologiakeskustelusta, joka on se, että meillä on tietyt sellaiset niin kuin keskustelun säännöt tai normit. Ja yksi niistä on se, että hyvin usein, kun ollaan uudessa vaikeassa tilanteessa ja sitten joku ehdottaa jotakin, niin siitä tulee sitten se semmoinen niin kuin ihmelääke, jota aletaan toistamaan ja toistamaan ja toistamaan. Tätä kutsutaan kognition tutkimuksessa ankkurointiharhaksi, joka siis vaan tarkoittaa sitä, että otetaan se ensimmäinen vaihtoehto, kun ei muutakaan nyt keksitä. Ja meillä on aika paljon tässä tekoälykeskustelussa nyt näitä erilaisia ankkurointiharhoja. Yksi niistä liittyy esimerkiksi skaalaamiseen, joka on nyt se ihmelääke, josta puhutaan joka puolella. Mutta jotta mä en puhuisi liian pitkään, niin mä lopetan nyt tähän. Jes, kiitos. Kiitos paljon. Oikein hyvät aloituspuheenvuorot kaikilta. Ja nyt mennään itse asiassa moniin näihin aiheista syvemmälle. Ja ensimmäisenä otsikkona meillä on tässä tämä suvereniteetti vai autonomia, mutta ennen vielä, kun mennään siihen vielä vähän ehkä tämmöinen lämmittelyhenkinen kysymys. Ja Olli-Pekka, aloitetaan, tai Miia-Petra tässä nosti tämän oikea data oikeassa paikassa. Sä sanoit itse, että tehdään paljon, odotukset suuria, tuottavuuskasvu jopa 20%, mutta mikä se nykytila julkisella puolella, julkisessa datassa ja infrassa oikein tällä hetkellä on? Että onko silleen, että voidaan ottaa tekoälyä ja plug and play, laittaa toimintaan ja se on teknisesti mahdollista, vai onko meidän data ja prosessit siinä kunnossa ja tietoturva? Mikä on se lähtötilanne, minkä päälle aletaan tekoälyllä rakentaa? Meidän lähtötila on ihan hemmetin hyvä. Uskallan väittää näin. Että toi Miia-Petran käyttämä esimerkki, Helsingin kaupunki, on onneksi niin kuin harvinainen poikkeus, että
Meillä on jos me ajatellaan, että meillä on ollut meidän väestörekistereitä ja muita 60-luvun alusta, niin meillä on todella vähän sattunut tämmöisiä. Mutta mä jaan Miapetran huolen sen takia, että tämä tekoäly tulee muuttamaan sitä, että mitä datasta saadaan irti. Että se, mikä on aikaisemmin näyttänyt irralliselta datalta, niin voi hyvinkin äkkiä olla, että meillä on siinä kaikki, niin kuin, että me saadaan sen kautta kaivettua esille semmoista tietoa, mikä ei oikeastaan kuuluisi näkyä. Ja tämä on niin kuin, ja sitten meidän niin kuin, pääsääntöisesti meidän rekisterit on hyvässä kunnossa. Meidän yhteentoimivuus on edelleen kehittämisen kohteena, mutta sielläkin meillä on paljon rekistereitä kytketty yhteen ja näin. Mutta mikään asia tässä maailmassa ei ole plug and play, kun puhutaan tekoäly- tai tietotekniikasta. Se ei mene koskaan niin helposti kuin me kuvitellaan. Et se ei kyllä, sitä on turha niin kuin ajatella, mutta näin hyviä lähtökohtia on harvalla maalla. Ja tietoturva on meillä, tämä on just semmoista, että kun nyt sitä kehuu, niin sitten huomenna tapahtuu jotain, mutta me ollaan hyvin pärjätty siinäkin kisassa, että onhan meillä murtoja ollut, mutta kaikillahan on, siitä ei pääse yli eikä ympäri, ja niitä yrityksiä on siis tuhansia vuosittain, mitä tapahtuu julkisen sektorikin palveluihin, että me ollaan siinä. Että kyllä, meillä on oikein hyvät lähtökohdat siihen. Tekoälyosaaminen sitten on tietysti toinen kysymys, että sitä pitää koko ajan kasvattaa, mutta se on niin kuin lähtökohta ihan älyttömän hyvä meillä mun mielestä. Mennään ehkä vähän vielä tähän tekoälyosaamiseenkin. Sen verran tuli tuossa nyökyttelyjä, että ehkä tuntuu siltä, että tähän ei vastalauseita muilla panelisteilla ole, mutta mennään syvemmälle tähän suvereniteettiasiaan. Siitä ei ole montaa päivää tai viikkoa ainakaan, kun yksi näistä isojen amerikkalaisten kielimallien ehkä edelläkävijöistä, tai ehkä se edelläkävijä, Anthropic, julkaista Mythos-mallin, ja sitten se herätti keskustelua siellä Amerikan päässä, ja sitten siitä tehtiin vähän modattu malli Fable, ja sitten siitäkin nousi keskustelua, ja mietittiin, että voiko tätä lanseerata kansainvälisille markkinoille ollenkaan, ja sitten loppujen lopuksi se päätettiin olla lanseeraamatta yhtään minnekään, kun pelättiin, että se ei ole vielä turvallinen. Mutta tämä kertoo myös aika paljon siitä, että amerikkalaiset pystyvät tuosta noin vaan laittamaan nappia kääntämällä tekoälyt pois päältä. Ja sitten jos me nyt ruvetaan kehittämään tekoälyjä ja kehitetään pitkälti amerikkalaisten tekoälyjen päälle, niin siinähän herää jo aika monta riskiä. Mutta Anna-Mari, sä oot todennut, että julkisen hallinnon kohdalla suvereniteettikysymys on monimutkainen ja vaikeampi asia kuin olettaisiin, mihin vihjasit jo tuossa alkupuheenvuorossasikin. Ja että suvereniteetin sijaan voisi puhua ehkä teknologisesta riippuvuudesta, sen historiallisesta hintalapusta ja näin edelleen. Mennään vielä vähän sun alkupuheenvuoroa syvemmälle tähän aiheeseen, että mistä tässä oikeasti on kyse ja onko semmoista suvereniteettia mahdollista saavuttaa? Mitä meidän pitäisi tehdä tämän asian suhteen? Niin, siis se suvereniteettikeskustelussa on tosi monta tasoa, ja siis niin kuin, se peruslähtökohta on siis se, että puhutaan semmoisesta kuin juridisesta suvereniteetista, joka just tarkoittaa sitä, että on se niin kuin, esimerkiksi lainsäädäntövalta, mikä tällä hetkellä EUlla selkeästi on, ja jossain määrin sitten sen päälle se omalla kansallisen liikkumavaran sisällä se meidän kansallinen liikkumavara. Mutta sitten sen lisäksi puhutaan semmoisesta kuin teknologisesta suvereniteetista, joka sitten tarkoittaa sitä, että jos me otetaan vaikka julkisessa hallinnossa joku tekoälyratkaisu käyttöön, niin kuinka omavaraisia, missä se data on, mistä ne komponentit, joilla vaikka se niinku systeemit pyörii, mistä ne on tehty, kuka ne omistaa, kenellä on valta päättää siitä, että kuka tekee ja mitä, ja kenellä on myös se valta ikään kuin vetää piuhat irti ja sanoa, että ette nyt voi enää käyttää tätä, ikään kuin pistää nappulat kiinni. Ja nyt se niinku ongelma ehkä, tai se niinku iso haaste on siis se, että meillä on jo rakennettu julkista sektoria vuosikymmenet sillä tavalla, ikään kuin erilaisessa maailmanpoliittisessa tilanteessa, jossa sitä rakennustyötä on tehty sillä tavalla, että on tavallaan niin kuin pelattu toisen pelin säännöillä. Ja sitten se peli on muuttunut. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että samaan aikaan meillä on niin kuin ristipainetta jotenkin saada sitä semmoista niin kuin teknologista, niin kuin, tavallaan niin kuin konkreettista, jotenkin niin kuin, myös sitä, niin kuin, ei pelkästään päätäntävaltaa, vaan sitä niin kuin
konkreettista kontrollointivaltaa takaisin itsellemme. Ja sitten samaan aikaan meillä kuitenkin koko se niin kuin valtava monikerroksinen järjestelmä, jonka varassa se julkinen sektori on, sitten kuitenkin on rakennettu sen niin kuin vanhan maailman ehdoilla. Ja tästä syntyy nyt sitten se haaste, että on helppo sanoa, että joo, että otetaan kaikki pois amerikkalaisista pilvipalveluista ja siirretään se Eurooppaan ja niin kuin pistetään rajat kiinni ja turvataan ja suojellaan. Mutta sitten meillä on se niin kuin valtava se niin kuin jäävuori, joka on sen huipun alla. Et me vähän niin kuin kätketään tavallaan katseelta se, että missä ne isot niin kuin haasteet on. Sen takia on ehkä parempi puhua sen suvereniteetista, kun se on semmoinen korskea, niin kuin Olli-Pekka kerran sanoi, se on semmoinen niin korskea, vähän semmoinen pönötystermi, että puhuttaisiin mieluummin sitten jollain muulla sanastolla, vaikka siitä autonomiasta, että tiettyjen niin kuin reunaehtojen sisällä meillä on valta niin kuin päättää, mitä me tehdään sillä jäävuorellamme. Tai puhutaan sitten siitä, että mikä se meidän teknologisen riippuvuuden aste on, ja onko siellä jotain kriittisiä alueita, josta me halutaan se niin kuin riippuvuuden aste tosi pieneksi tai olemattomaksi. Vähän siihen suuntaan, niin kuin nyt uusissa näissä EU-sääntelyaloitteissa on tehty. Meillähän on 100 vuoden kokemus autonomiasta, vähän yli. Niin. Venäjällä. Joo, teillä niin. Haiko se sieltä mallia meille? No, tässä kohtaa kääntäisin katseeni sinne valtiovarainministeriön niin kuin osastoille. Te dosenttia siihen tarvitse. Mutta kiinnostavaa toi vanhan maailman ehdoilla toimiminen ja peli on muuttunut. Sehän on varmasti juuri näin, mutta jos mietitään tekoälyn kehitystä, tekoälyn käyttöönottoa, niin se peli on muuttunut aika kriittisellä hetkellä, sanoisinko. Miia-Petra, sä oot siellä Euroopan unionissakin näiden asioiden parissa viettänyt aikaa ja ajatuksia, niin ja tässähän puhutaan varmaan myös kyberturvallisuudesta. Miten sä näet, että onko tämä juna mennyt jo, pitääkö meidän valita edistyksen ja turvan välillä, vai onko jotain vielä tehtävissä paremman autonomian saavuttamiseksi? Meillä oli yksi tämmöinen workshop ihan niin kuin vaan aiheesta kiinnostuneiden verkostossa. Ja todettiin, että kun ollaan syvällä kuopassa, aika monella teillä on nyt amerikkalaisia kännyjä tai kiinalaisia kännyjä. Sitten niissä ne ohjelmistot on jostain jommankummasta niistä. Ja miksi? Koska ne ohjelmistot on ilmaisia. Ja sitten onko ne ilmaisia, mitä tietoja ne on ottanut, ja sitten voiko julkinen sektori alkaa käyttämään omia tietoja ja tehdä yhtä hyviä palveluja. Siitähän on niinku kyse. Sitten me mietittiin siinä porukassa, että jos ollaan kuopassa, niin pitääkö sitä kaivaa vielä syvemmälle ja syvemmälle? Vai alkaa tekemään, että onko tämä nyt, että koskaan ei enää tule mitään uusia innovaatioita eikä uusia datapalveluja ja muita, niin kannattaisiko nyt sitten niin lähteä toisella lailla? Jos mietitään vaikka, että haluatteko te tehdä töitä Suomessa, no silloin jonkun pitäisi ostaa sitä palvelua, mikä teette, niin jos meistä tulee vain ostaja, että me ostetaan nämä kuoret jostain aasialaisesta halpatuontimaasta ja sitten se sisältö Piilaaksosta, niin kuka maksaa teidän palkat ja millä me teemme sitä suomalaista vientiä ja työtä. Ja kun tämä sama, jos tämä menee vielä niin kuin teollisuuden datoihin, sitähän se ei ole vielä mennyt. Teollisuus kerkesi vähän mukaan enemmän kuin kuluttajat kerkesi mennä Facebookin ja internetin ja kaiken näiden kautta tuonne juttuun. Niin mun mielestä tämä asia ei ole kauhean vaikea, että mitä pitäisi tehdä ja haluaisi tehdä se, että me päästään eurooppalaisena yrityksenä mukaan, koska eihän mikään ole peli loppunut koskaan vielä. Ensiksi ajettiin T-Fordeilla pelkästään, sitten tuli eurooppalaisia autoja ja nyt tulee kiinalaiset ja halvalla. Sitten jos ajattelee tätä niin kuin ihan vaihtotaseasiana, niin kannattaisi meidän niin kuin joku teollisuuden ala, kuten internet-rakenteiset palvelut, niin unohtaa kokonaan. Tehtiinkö me energiassa niin? Tehtiin. Ostettiin sieltä, mistä saatiin halvinta ja missä oli sitä ja suojeltiin vähän omaa luontoa. Sitten huomattiin, että ei olekaan hyvä olla Venäjän riippuvainen ja rahoittaa miljardilla eurolla päivässä. EU osti energiaa miljardilla. Tiedättekö paljolla EU ostaa joka päivä Kiinasta tavaraa ja palveluja enemmän kuin vie miljardilla? Niin olisiko poliittisesti ja yhteiskunnallisesti tarve ajatella, että tämä yhä kasvava ja enemmän palveluja tuova datatalous voisi olla myös osittain tuomassa työpaikkoja ja hyvinvointia myös meille. Että ei me olla vaan, että hilavitkutin halvalla ja toinen täyttö halvalla ja me ollaan maksajia Euroopassa. Sitä tarkoittaa mun mielestä tämä iso visio. Ja sitten minulle suvereniteetti tai kriittiset toimialat tarkoittaa siitä, että otetaan nyt ainakin ne, joista me ollaan niin kuin vaarassa tulla niin kuin tilanteeseen, että ei ole muuta vaihtoehtoa. Ostetaan nyt iso
Kela-palvelu jostain, että kaikki suomalainen sosiaaliturva muuta niin on järjestelmässä, jonka päivitykset maksetaan aina ulkomaille, jokainen huoltosopimus maksetaan ulkomaille, tehdään tämä kaikki. Se koodataan ulkomaisin voimin, 400 miljoonaa plus sit käyttöversiot. Mun mielestä niin pitäisi riisua laput silmiltä ja ajatella, että me halutaan olla tätä ekosysteemiä. Mä ajattelen myös tätä taloudellisesti. Täällä tuotetaan palveluja, täällä käytetään, ja en tarkoita nyt, että Suomessa nurkkakuntana tätä voitaisiin edes tehdä, mutta voidaan aloittaa, koska kehitetään uusia asioita, eikä kaivautua kuopassa syvemmälle. Ja mä käsittelen aina, että Suomessa tai Euroopassa, niin nämä on meidän luotettavia alueita, ja silloin meillä on vähemmän riskiä. Avustaja muuten just siivosi vanhoja nettisivuja, löysi 2015 artikkelin, jonka olin kirjoittanut niin energiasta, että siinä sanottiin, että kun meillä on tällä hetkellä enää 57% öljystä Euroopasta että ja kaasuvaroista, että ne loput tulee Venäjältä ja Venäjän osuus tulee kasvamaan. No niin, tuli kasvamaan, ja mitä tehtiin se 10 vuotta, vai tuliko sitten kiire? Ja ajatellaan nyt ainakin pitkästä tähtäimestä. Meitä kiinnostaa Suomena ja Eurooppana olla mukana myös digimarkkinoissa ja asioissa ja palveluina. Eikä nyt julkisenkaan sektorin pidä sit mennä siinä, että hypätään ja ostetaan kaikki muualta, kun Suomessa tulee kaiken näköistä startuppia ja yritystä ja koodaria, jotka haluaisi tehdä täällä töitä ja saada niin kuin asiakkaita myös julkiselta puolelta. Saanko tuohon muuten yhden? Mä olen siis yli 40 vuotta ollut IT-alalla tai ATK-alalla tai mitä sitä sanotaan. Niin historiassa meillä on ollut vaihe, jolloin IBM oli se ykkönen. Sitten meillä on ollut semmoinen vaihe, että Microsoft oli kaikessa ykkönen. Ja tämä on niin koko aika elänyt tämä kenttä, mutta nyt, ja silloinkin aikoinaan sanottiin, osta IBM, et koskaan tee virhettä. Niin nyt ollaan taas semmoisessa tilanteessa, että me nähdään, että tästä ei mitään ulospääsyä. Aina on ollut. Se on valitettavasti vaan se markkina on ollut aina USAssa, mutta nyt jos Eurooppa pystyisi tässä kilpailemaan, ei tämä peli vielä pelattu. Ei se ole tässä. Mutta me ei niin kuin tänään, tai huomenna, tai ensi vuonna, tai ensi hallituskaudella, me ei päästä eroon näistä kaikista järjestelmistä. Se on ihan selvä. Mutta se on pitkä siirtymä. Tämä on ollut pitkä siirtymä, kun me ollaan rakennettu tätä. Se on... Ei tehdä liian vaikeaa. Fordilla ajettiin eka ja edelleen ajetaan Fordilla. Se ei ole kiellettyä, mutta että on myös eurooppalaista autotuotantoa. Kyllä. Ja nyt mennään sähköautoista, että on myös muita kuin Tesloja ja jotain mitä se on, Bydiä Kiinasta. Että ollaan niin kuin myös siinä. Ei ole helppoa, mutta pitää yrittää. Joo. Se oli se viesti. Ja kyllä tässä energiatuotannossa me ollaan nähty se, if there's a will, there's a way, mutta mä toivon, että sitä willia on vähän laajemminkin kuin vaan tällä lavalla sitten Euroopan tasolla, että toivottavasti sitä alkaa esiintyä enenevissä määrin. Pitää lähettää pyyntö tuonne Suomenrannalle, että me voitaisiin olla tupla-aika täällä, mutta me pitää vähän ehkä kiristää tahtia, jotta me ehditään käydä tärkeimmät kysymykset läpi, mutta tehostaminen vai kasvu aiheena. Ja me varmaan tullaan vielä puhumaan tässä mahdollisista työpaikkojen menettämisestä tai muutoksesta, mutta mennään eka tälle toiselle puolelle, koska alkuun kun nyt tämän uusimman tekoälybuumin aikana, joka on ehkä alkanut vuodesta 2022, niin alkuun puhuttiin melkein pelkästään tehostamisena. Työpaikat lähtee ja tehdään samaa halvemmalla ja vähemmällä väellä, mutta nyt viime aikoina on alettu puhua aika lailla eri tavalla, että kasvua syntyy ja innovaatioita ja että kyllähän edellistenkin teollisten vallankumousten aikana on alettu tehdä helpommalla ja halvemmalla asioita, mutta sitten onkin keksitty uusia asioita, mitä tehdään sillä osaamisella ja sillä tekemisellä. Niin mitä, jos mietitään julkista hallintoa, ehkä asetan nyt ihan ekaksi vaikka OP:lle tämän kysymyksen, että mitä kokonaan uutta Suomi voisi tekoälyllä luoda, uusia palveluita, vientituot, miten me voidaan tehdä itsestämme isompia tekoälyn avulla? Nähdäänkö me jotain hankkeita jo julkisella puolella? Ei. Ei nähdä vielä, mutta se onkin semmoinen asia, että ne syntyy sitten vaiheittain ja oikeastaan se pitäisikin olla niin, että me julkinen sektori ei ole vastuussa siitä viennistä, vaan me luodaan niitä edellytyksiä. Ja meidän pitäisi siihen pyrkiä. Me ollaan oltu, Suomi on ollut, jos mä ajatellaan minkälainen digitalisaatio edelläkävijä just julkisen hallinnon palveluissa, niin me ollaan oltu kyllä ihan sikahuonoja viemään niitä. Mutta että... Ja meidän pitäisi niin kuin, vaikka viedä johonkin sellaisiin alikehittyneisiin digitalisaatiomaihin, vaikka niin kuin Saksa, voitaisiin viedä niin kuin hyvinkin paljon
tätä meidän osaamista, kunhan se vaan tuotteistettaisiin ja myytäisiin. Me ei voida viedä tätä meidän mallia Saksaan, ne ei tätä ostaisi kuitenkaan. Mutta että meidän Suomen asema just näissä yritysten meillä on todella paljon hyviä pieniä yrityksiä, jotka tekee mielenkiintoisia tuotteita ja osia siihen niin kuin tekoälymaailmaan. Ja että kyllä meillä on tässä niin kuin mahdollisuuksia vielä. Ja nyt siihen tuottavuuteen. Mulla oli tuolla teesi, että ei suojella työpaikkaa, voi suojella työtä. Ja mä käyttänyt sitä englannin autoteollisuutta siinä vertailun. Siellähän suojeltiin työpaikkoja, joilla ei otettu robotteja, joilla hävisi työpaikat kaikkiaan. Melkein koko teollisuuden ala kuoli. Ja saman mä niin kuin näen, että me julkisessa sektorissa, että me ei voida keskittyä siihen, että me pyrittäisiin työllistämään se sama määrä ihmisiä vain sen takia, että ne työpaikat säilyisi. Mutta meillä pitää huolehtia siitä, että ne ihmiset saa tehdä järkevää työtä. Niistä ei tule koneen jatkeita. Kun puhutaan siitä, että tekoäly voisi valmistella ne päätökset ja sitten ihminen hyväksyisi ne. Että sä istut siellä tik, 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 tik päivästä toiseen ja hyväksyt ne. Sehän tekee sen, että ihminen käytännössä sitten rupeaa hyväksymään niitä niin kuin massoittaa ja lähtee lounaalle. Että meidän pitää niin kuin, tämä muutos tehdä näin. Ja mutta kyllähän me ollaan isoja haasteita edessä siinä tuottavuudenkin kasvussa. Sitten mä rupean melkein paasaamaan, mutta mediaan pääsee semmoisia konsultteja, jotka julistaa, että 50% julkisen sektorin tehtävistä voidaan hoitaa tekoälyllä. No voi herra jestas. Tarkoittaako se, että 50% opettajista pois, tai sairaanhoitajista, tai sotilaista? Ja sotilaista. Se on ihan, anteeksi nyt vaan. Ja sitten joku oli vielä sanonut 80%. Mä ei, eikö täällä ole mitään rajaa tässä hommassa? Nyt puhuu virkahenkilö sitten. Mutta ei siis, julkisen hallinnon tehtävät on sellaisia, että me voidaan tehdä kauheasti sitä tehostamista ja vähentää sitä työtä, mitä me tehdään, mutta tämmöiset luvut ei pidä paikkansa. Mä palaan tähän aiheeseen vielä kohta, mutta mä hyppään askeleen vielä taaksepäin sinne julkisen hallintoon ja sinne tehostamiseen kautta uusien toimintamallien löytämiseen, joita tekoälyn avulla pystytään tekemään, mitä ei ennen ollenkaan tehtykään. Ja mitä mä oon ymmärtänyt, niin kunnissa tehdään jo tekoälykokeiluja ja onnistuneestikin. Sitran jossain papereissa on näkynyt, että näitä ei ole saatu niin kuin toistettua sitten muihin kuntiin. Kuka näitä asioita oikein ohjaa? Jokaisella ministeriöllä on tietenkin omat juttunsa ja kaikki miettii tällä hetkellä sitä tekoälyn käyttöönottoa, mutta kuka huolehtii, että sitä tehostamista, niitä innovaatioita, sitä kasvua AI:n avulla tapahtuu? Että kuka on Suomen AI-kehitysjohtaja? Tarvittaisiko sellainen? Miten me pidetään huolta, että siellä tapahtuu? Tämä ehkä niin kuin Miia-Petra, OP, kaikille teille. No olen yrittänyt itsekin selvittää. Olen istunut viime viikollakin kahvilla kuntien yhteensopivuushankkeesta hienosti periksi antamattomasti vuosikausia yrittäneen henkilön kanssa. Eikä meillä ole mitään mekanismia, että jos yksi kunta keksii, että hei, tämä hoituu näin, yksityisten teiden avustukset, jota joka vuosi tietyt tiet voi hakea ja niitä tiettyjä teitä annetaan ja sitten ne käsittelee. Ja kunnanjohtaja pienestä kaupungista Sitran yhden hankkeen kautta niin tuli ja esitteli ne vanhat mapit joka vuodelta, niitä oli käsitelty. Sitten hän niin kun se löysi jonkun ohjelman ja ne saatiin käsiteltyä ja tehtyä. Sitten ne pystytään valitusta varten niin tarkistamaan ja voidaan tarkistaa jopa ihmissilmä se päätös ennen kuin se on, että kuinka paljon siihen tekoälyyn laitetaan, että edes automatisoitaisiin. Jos tämä on keksitty yhdessä kunnassa, niin miksi noin 300 kuntaa pitää tehdä se vielä keksiä tämä keksintö itse? Ja tästä on niin kuin ajatuksellisesti sitten kuntien itsehallinnon puolella, että kyllä kunnilla on itsehallinto, mutta onko siihen ihan pakko keksiä se pyörä joka kerta erikseen. Ja sen takia minulla on niin kuin paljon uskoa Tampereen, Helsingin, Espoon kunnon hankkeita, niin hyvät hankkeet sitten koettaisiin skaalata muuallekin. Mä keskustelen mielellään, että miksi tällä sektorilla ei voi skaalata, vaan pitää kaikki tehdä itse. Mutta sitten samalla lailla niin kuin hallitusten tai ministeriöiden välillä, niin
Muistan joskus provosoineeni, kun olen itse insinööri, mutta en todellakaan olisi itse sosiaali- ja terveysministeriksi koskaan halunnut, mutta sanoin vaan, että se pitäisi olla insinööri, tai se pitäisi olla niin kuin, tekoäly, ATK-aikaisen ihmisen paikka, koska suurin kuluerä on niin kuin sosiaali- ja terveysministeriön hallinnon alalla IT-järjestelmissä. Ja oliko se Kelalla, niillä on yli 200 IT-järjestelmää, kun tulee uusi sosiaalituki, jota Kela hoitaa, niin sitten se koodataan uudeksi ja tehdään uudelleen. Et niin kuin, vähän sillä, että jos on niin kuin näin mennyt, niin pitääkö näin mennä edelleen? Niin se on mun mielestä niin kuin hyvä kysymys. Ja miksi vaalidatasta päättää vaaleista osaava ihminen, eikä joku, joka osaa datasta päättää. Kerro, jos mulla on niin kuin jäänyt jostain löytämättä, että onko meillä selkeä datapolitiikka, onko se koko valtionhallinnon kattava, ja onko meillä niin kuin selkeästi semmoinen, että kun tehdään asia jossain hyvin, niin se tehdään yhteen. Meillä oli tuossa SDP:n esittämissä ideoissa eilen, että luodaan kansallinen tekoälyalusta, josta voidaan niin kuin enemmän ottaa sitten niin kuin myös dataa hyödynnetyksi ja käytettyä. Että se vaatii varmasti muutaman kysymyksen muutakin kuin virkavastuun, jonka mainitsit, ehkä myös kunnallisesti itsehallintopuolelta. Valitettavasti nyt tehtiin toisinpäin, että hankintalaissa ei saa olla enää alle 10% osuudella mukana, joka oli tehnyt niin, että pienet kunnat pystyy yhdessä toimimaan. Vaikka 20 kuntaa, niin siitä on vaikea kaikkien omistaa yli 10%. Ja nyt sitten ne ei enää voi sitä tehdä yhdessä semmoista hankintaa isompaa toimia näitä, että ei ole ihan läpi ajateltu myöskään. Sun ei tarvitse vastata kaikista kuntapuolen asioista, mutta kyselen ainakin valtionhallinnon puolella. No kyllä, me ollaan kuntaministeriö myös. No joo. Ohjauksessa. Mutta... Ohjauksessa joo, mutta ei se... Kumpi on tärkeämpi? Se kunnallinen autonomia vai sitten se, että saadaan levitettyä näitä hyviä ajatuksia? Ja lähdetäänkö me vaikka lainsäädännöllä, kuntia ohjataan nytkin jo lainsäädännöllä ihan älyttömän paljon, niin että lähdettäisiin ajamaan sitten läpi tämmöisiä rakenteita ja sanottaisiin, että teidän pitää ottaa käyttöön nämä, sitten sieltä tulee, että tämä ei sovi meille, kun meillä on erilainen ympäristö ja niin edes. Eli kaivetaan vieläkin kuoppaa, että vieläkin jokainen päättää, että ei tulevaisuudessakaan sovi yhteen, niin se on se harmipuoli. Joo, kyllä. Kuopan kaivu on hauskaa puuhaa. Mutta se on tosiaan meillä se, tähän on nyt tämä aika, kun on vaalit on ensi vuonna, nyt käydään sitä noissa piirissä, missä itse liikkuu, niin siellä puhutaan siitä, että pitäisi saada digiministeri tai tekoälyministeri. Ja se on aina tähän aikaan se. Ja sitten, mutta mä todellakin toivon, että meille ei tule sellaista, koska silloin se ajatus, että se niin keskittyy, että sitten se vastuu siirtyy sille ministerille. Että sähän hoidat tämän, kun se vastuu on niin itse asiassa koko niin kuin valtioneuvoston nimisellä tällä niin kuin orgaanilla, ja sitten se vastuu on niillä hyvinvointialueilla ja kunnilla. Mutta se, että me saadaan vahvistettua sitä yhteistyötä ja yhdessä tekemistä, niin siihen meidän pitäisi panostaa. Ja valitettavasti, kun te kysytte, että missä se ohjauksen tulisi olla, niin se tulisi olla meillä valtiovarainministeriössä. Ja mun on pakko tunnustaa, että me ei olla oltu siinä vielä tarpeeksi hyviä. Niin ja sitten näistä yhteensopivuuksista mä ulkopuoliselta löysin tämmöisen jutun, että joo, semmoinen on, mutta se ei ole pakollinen. Että sitä voi käyttää ja ihan kiva, jos käytätte, niin ehkä rotia siihen seuraavalla hallituskaudella. Joo, se on, tämä on ollut monen hallituskauden ohjelmassa, mutta paineet kasvaa. Niin. Paineet kasvaa. Meidän pitää entistä enemmän on painetta siihen, että me parannetaan tätä tekoälyä. Tai siis tätä yhteentoimivuutta, koska tekoäly ei onnistu ilman dataa. Ja nyt mä lyön taas palloa Anskulle. Eikö olekin näin? Kyllä on näin, ja se on myös sillä tavalla, että mulla ei ole mitään skaalautumista vastaan sinällä muuta kuin se, että se ei ole semmoinen one size fit for all -tyylinen ratkaisu, ja skaalautuminen myös edellyttää sitä yhteentoimivuutta, eikö olekin näin? Joo, kyllä. Päästään toisesta viimeiseen aiheeseen, työ vai työpaikat, ja tästähän on jo vähän tässä puhuttukin, ja Olli-Pekka tästä äsken jo puhui. Mutta eikö nyt kuitenkin ole niin, tai onko niin, että työpaikat tulee muuttumaan vähintäänkin, ja kun ne muuttuu, niin varmaan hetkellisesti ei ihan noin vaan siirrytä tästä työpaikasta tohon työpaikkaan, vaan siinä välissä pitää uudelleen kouluttautua tai jotain tehdä. Ja mitä me sillä väliajalla tehdään? Onko Mia-Petra tullut perustulon aika? Millä me huolehditaan, että siellä on
riittävä toimeentulo pohjalla, jonka päälle voi rakentaa sitten uutta hyvällä motivaatiolla? Mehän ollaan nyt työvoimapolitiikan puolella siinä vaikeimmassa kohdassa, että meillä on työttömyyttä paljon ja sitten samalla nähdään, että kohta jää aivan valtavan paljon julkiselta puolelta ihmisiä eläkkeelle. Että jos tekee pidempää aikarajoja, niin me nähdään se, että se ei oikein pelitä. Ja se on tämän hetken niin kuin nuorille nälkäisille työpaikkaa odottaville kamalaa. Ja sitten taas hetken päästä. Mehän puhuttiin 3 vuotta sitten työvoimapulasta ja erityisesti sairaanhoitopuolella. Ja nyt meillä niin kuin sanotaan ihmisiä irti sairaanhoitopuolelta. Mutta muutosta tulee olemaan. Mutta sitten myös se tekoäly ja semmoisen niin kuin uusien teknologioiden käyttö, niin sitä pitää antaa myös niin kuin oppia elämän varrella. Ja sitten taas toisaalta me, jotka olemme jo kyllästyneet siihen niin kuin uusien asioiden opetteluun, niin sitten se käyttöjärjestelmä kansalaisille, kun niitä palveluja tehdään, niin ne ei voi olla niin vaikeita kuin ne on tänä päivänä. Sori Tysei, ne ei voi olla. Että jos sä osaat tilata Uberin kirjoittamalla niin kuin 2 asiaa, osoitteen ja paikan, okei se käyttöönotossa vielä syötät sinne ponksessa, niin se pitää olla niin kuin lähtökohtana, että se pitää olla helppo se käyttöliittymä ja käyttää siihen, että tämä on ihmiselle helppoa, eikä niin, että ja sitten siellä, niin voisiko siellä kuitenkin olla muutama puhelinvastaaja, että joku voisi vastata myös puhelimeen. Niin tämmöisellä niin kuin niin kuin suunnittelulla, niin se asiakaslähtöisyyttä, niin me saadaan tehtyä niitä. Että se on mun mielestä semmoinen myös, että ihmiset alkaa olla vähän silleen, että ei enää yhtään mitään niin kuin heille päin, myös työntekijäpuolella. Mutta sitten se vaan vaatii enemmän niiltä ammattilaisista, joka tekee niitä järjestelmiä, että niistä pitää tehdä niin kuin loppuun saakka. Testata esimerkiksi siinä työyhteisössä ennen kuin se tulee käyttöön, että onko tämä hyvä. Ei meillä ainakaan eduskunnassa koskaan kansanedustajat testannut uutta järjestelmää ennen kuin se tuli. Olisi voinut olla. Valitettavasti joudutaan menemään kohti loppukeskusteluita, viimeisiä kysymyksiä. Ja yksi viimeisimmistä on, että ratkaiseeko tekoäly kaiken? Olli-Pekka, sä puhuit taustahaastattelussa, että tämmöisestä extra fine silver bulletista, että tekoäly tuntuu, että se olisi tällainen ihmisten mielissä. Maailmalla puhutaan uudesta teollisesta vallankumouksesta. Demis Hassabis sanoi, että se on 100 kertaa voimakkaampi kuin edellinen. Musk sanoo, että tekoäly nostaa tuottavuutta niin, että kohta kaikille riittää kaikkea. Mun mielestä kuulostaa aika extra fineilta. Mistä tässä on, kuinka isosta muutoksesta tässä on kyse ja miten se tulee näkymään lähivuosina? Mä toivoisin, että joku muu vastaisi tähän kysymykseen. Anna-Mari jatkaa siitä. Joo, hyvä, kiitos. Niin kuin sanoin, mä oon 40 vuotta ollut näissä hommissa, niin tämä on ehdottomasti suurin muutos, mitä tänä aikana on tapahtunut. Ja tämä johtuu siitä, että meillä on nämä aikaisemmat muutokset on luonut sen polun, jolla tämä niin kuin leviää räjähdyksenomaisesti tähän meidän kaikkien kännyköihin ja sitä kautta meidän jokapäiväiseen arkeen. Mutta se lupaus siitä, että työ tulee häviämään maailmasta niin kuin massiivisesti ja ihmisille tulee paljon vapaa-aikaa, niin se ei valitettavasti ole uusi. Se on tullut jo historiassa silloin, kun koneet keksittiin, niin silloin ensimmäisen kerran on mietitty näin, että näin tulee käymään. Ja nyt on jännää, että miten paljon nämä ennusteet toteutuu. Koskaan aikaisemminhan meiltä ei ole työ loppunut, meillä on vain työ lisääntynyt aina tähän mennessä. Ja tarve työntekijöihin on lisääntynyt lopulta teknologian edistyessä. Mutta mä en osaa sanoa, mikä nyt on, koska ne ennusteet on niin voimakkaita suuntaan ja toiseen. Jotkut ekonomistit on maltillisempia, jotkut visionäärit on villimpiä ja jostain tämmöisestä se on kyse. Mutta muutos on niin suuri, että tätä me ei ole koskaan aikaisemmin nähty. Miten kognitiotutkijan näkökulmasta muutos on niin iso, että semmoista ei ole koskaan aikaisemmin nähty? Ollaanko me rakennettu tekoälyuskoa, joka ei kestä todellisuutta? Muututaanko me ihmisenä? Mitä tapahtuu? Mutta kognition tutkijalle tämä nyt on niin kuin jatke sitä semmoista teknologian kehittymistä, joka on ollut niin kuin ihmisen, tietysti niin kuin kognitiivisen evoluution kenties keskeisin niin kuin yksi tekijä. Kyllä, muutos on iso, verrattavissa kirjoitustaitoon. Ehkä piirustustaito on ollut vielä niin kuin kognitiivisesti niin kuin silloin omassa ajassaan yhtä merkityksellinen tavallaan, niin jos ajattelee sen tiedon käsittelyn laajenemisen myötä. Muuttaako tekoäly kaiken? Tuskin.
Ratkaiseeko se kaiken? No ehkä se auttaa meitä ratkaisee aika paljon uusia asioita, mutta en mä nyt usko, että ihan sitä kaikkea. Eli muutos tulee todennäköisesti olemaan suuri, mutta ehkä meillä on aikaa muuttua sen mukana. Ja mä pidän tästä positiivisuudesta, optimistisuudesta, mikä tässäkin keskustelussa oli, ja tuntuu siltä, että näitä keskusteluita tarvitaan vielä aika paljon virkamiesten, kansanedustajien, tutkijoiden välillä ja yleisö mukaan ottaen. Ja mä itse ajattelen, että ainoa oikea tapa suhtautua tähän on innolla ja uteliaisuudella, eikä pelolla ja passiivisuudella. Ja mä uskon siihen, mikä tässäkin nousi esille, että Suomi on hyvässä asemassa myös kansainvälisesti siinä, että meillä on data kunnossa, insinööriosaamista, luottamus, niin tästä rakennetaan parempi tulevaisuus Suomelle. Kiitos. Kiitos.